tämän panhuilun, juuri tämän, että hän on kaiken näköisiä panhuiluja ympäri maailman. Japanissa omanlaisessa, Afrikassa, Ngorombe ja sitten monesti, no olette varmaan nähneet, mitä Suomessa eniten löytyy, niin eteläafrikkalaisia, chileläisiä. Tätä jos ollaan kolme sepän patsalla soittamassa tai muualla. Niin tuonne heillä on taas myös omanlaiset panhuilut. Tätä mä tykkään sanoa, että tämä on niin kuin eurooppalainen versio. Tämä on Romanian kansallissoitin. Ja soitetaan viimeisenä kappaleena teille romanilaista musiikkia ja semmoinen... No vaikka nyt mennäänkin kohti, ollaanko syksyssä ja mennään kohti talvea, niin muistellaan vaikka viime kesää ja kaikkea aurinkoa ja lintusia ja kaikkea semmoisia. Leivonen. Mä en tiedä kuinka monta.